Joo, Korhosen Roope ja juuri 30 vuotta täyttänyt ja kahden pienen tyttölapsen isä ja päivätöissä olen sitten tuolla sentraalilla yhteyspäällikkönä ja tämän pelaamisen ohella ja tykkään erittäin paljon harrastaa jääkiekkoja ja käyn sitä talvisin pari kertaa viikossa pelaamassa myöskin muita palloja ja olen aika rauhallinen luonteeltani ja ehkä jopa ikuinen optimisti. Se oli joskus. Siinä iässä, kun räpylän remmi pysyi käessä ja meillä Leivolan kylällä tuolla mummulan pihassa, niin haettiin vanhasta mökistä isän kanssa semmoset pikipeikot ja siinä pihalla, mummulan pihalla kautta metässä, niin kopiteltiin ja sitä kautta se sitten lähti liikkeelle ja sitten kävi isän ja sedän ja muiden kanssa niin nuorena poikana lyömässä Leivolan kylän kentällä ja sitten omassa pihapiirissä, kun oli sama ikäisiä, niin pelattiin heidän kanssaan. Niin siitä se pikkuhiljaa kehkä. No kyllähän ne varmasti kun tälle miettii, niin kaikki mestaruudet, mitkä on kotikentällä ratkannut Sotkamossa, niin kyllä ne kaikki on semmoisia mieleenpainuvimpia hetkiä. Ja äkkiä tuossa laskeskelin, niin olisiko niitä neljästi kotikentällä ratkenut, että kyllä ne on jäänyt niin semmoiseksi hetkiksi omassa pesäpallourallani mieleen, että ne on ne sykähdittyneet. No tätä piti vähän miettiä, että mikähän se mahtaisi olla, mutta joskus on jäänyt tämmönen mieleen, että pelattiin muistaakseni Suomussalmella maakuntasarjaa ja en tiedä, voinko puhua lautaskammosta, mutta oli lukkari silloin ja se yhden vuoron ajan ei pysynyt ei millään se pallo siinä laualla, mutta seuraavassa vuorossa taas pysyi, että se oli semmoinen hetkellinen mielenhäiriö, mutta silloin kun miehet juoksi ympäri kenttä, niin kyllä se vähän nolotti ja kyllä vastustajakin siitä muistutti jatkuvasti ja se oli vähän semmoinen nolo hetki, mutta varmaan se on se noloin omalla pesisuralla. No varmaan semmoinen ensimmäinen käännekohta oli siinä, että pääsi miesten superiin ylipäätään pelaamaan ja kokeilemaan ja sitten tavallaan siihen liittyvä oli myöskin se, että kun oli A-poikin asti vielä lukkarin tontilla ja sitten kun ruvettiin havittelemaan miesten paikkaa, avauspaikkaa, niin siirryin koppariksi harjoittelemaan ja sitä kautta sitten sain miesten avauksessa paikan ja edelleenkin sitä kopparin tonttia pelataan, vaikka aloitinkin kakkospuolella ja nykyään ollaan kolmospuolella, mutta varmaan semmoinen yksi käännekohta ja kyllä se sitten samalla kun pääsi avausyhdeksikkön pelaamaan, niin kyllä se tuo reinikin rupesi maistumaan vähän erillä tavalla kuin nuoruusvuosi. Talvella ehdottomasti porttipeli, siinä saa huuvella puoleen ja toiseen ja aina mukava pisteitä lyö ja kyllä varmaan kesäaikana niin on sitten tilanne reini, eli aika paljon lyöntipainotteista. No kyllähän mä on pesäpalloilla niin voisi sanoa, että kova lyöntinen ja semmoinen kotiuttajatyyppinen pelaaja ja uskallan myöskin ottaa hallittuja riskejä ja joskus jopa vähän hallittomattomiakin, että teen aika kylmäpäisiä ratkaisuja ja ehkä sillä tavalla erotun monesta muusta pelaajasta. Minun mielestä meillä on joukkueessa on semmoinen hyvä harmonia nuoruuden ja kokemuksen välillä, että ne tasapainottaa toisia minun mielestä hyvin ja saadaan niin kuin meidän pelaajista kaikista ne omat vahvuudet niin kuin esiin. Ja tarkoitus olisi mennä pitkälle ja odotuksetkin on kovat, että sen tason joukkue on kyseessä. No, mulla on aina ollut semmoinen henkilökohtainen tavoite, että joukkueen menestyksestä tietysti lähdetään liikkeelle, mutta semmoinen, että pitäisi olla aina parempi kuin edellisellä kaudella. Ja nyt kun viime kausi oli suorastaan loistava, niin odotukset on sen takia kova tälle kaudelle. Tätä piti miettiä pitkään, koska näitä on paljon, mutta kyllä se Michael Jordan täytyy nimetä sieltä, että kyllä se silloin Chicago-aika oli niin hallitseva persona ja suorastaan ylivoimainen, että eihän sitä voinut kuin
ihailla ja se mitä se teki kentällä, niin siihen ei muut pysty, niin se niinku kiinnitti huomiota, että kyllä se on niinku ollut semmoinen persona, mikä on niinku itsellä säkähdyttänyt. Ja NHL:ssä on moniakin, mutta niin ei kukaan ollut niinku tavallaan semmoinen yhtä kirkas esikuvana kuin hän.